No niin, tervetuloa kaikille. Mä oon Kossun ollut seiskään. Mä en ollut pelata tätä peliä. Ei kun haluun, mutta en halua. Me tultiin viimeistellä loistavalla hissillä. Tässä on Sara ja Urban tässä molemmat mua kannustamassa. Ja... antakaa vinkkejä. Patte. Mä annan. Kuuletteko te näitä kolinoita? Ensimmäinenkin tästä kulkee, sitä kuulu mitään. No, voitteko te ottaa toista kulkeita? Tää järisee. Järiseekö se? Joo. Siis Saran ne liilat kulkeet on tossa. No, pystyttekö te jakaa? Joo. Oh fuck. Tää ei oo yhtään aina kivaa, mä säikähän tota tommoista palloa. Älä! Mulla oli vaan pakko kiusatella pikkuisen. Oh no. Kumpi on parempi? Tää? Mä oon paras. Come on, älkää nyt sen hetkää. Tää vai tää? Neither. Neither. Se oli sovellus. Mikä toi on? Ei, se on... fuck, ei. Ei, kuuluuks niistä mitään? Sara, sulla on vaan huono kuulo. Kyllä mä kuulin jotain. Olemme tässä... Sara, sulla on vaan huono kuulo, ettei kuulu paljon mitään. Nyt kuuluu Linne. Kuuleeko se Eetu? Tuu, toi kulkee. No, tää ei toimi, tää kulkee. No, ottakaa ne liivat. Otankin. Minä mä oon menossa? Sori, kaameta säätöä, kun ne ei osaa hoita kuulokkeita. Passi. Mene. Mä kuulen mun vaimon, vai onks mun vaimo? Ennes, voiks mä mennä pintaan? Älä sano, että mä... Uff. Voiks mä mennä pintaan? Tää mun tyyppi ei osaa uija. Missä mä... Onks mä menossa tänne suuntaan? Tää on GoPro, tää on kamera, kun se kestää vettä. Joo, just tämmönen GoPro. Se ei oikeesti näyttääkin sille. Oo, ahtaan. Kato kivi vaan pitää sun päässä. Ei ku, tultiinko me? Mistä me tultiin? Me tultiin sieltä. Ei, kun me mennään tänne. Okei, kiva. Ainakin mun mielestä. Hei, sä oot sä copyrightista raket, jos mä oon laulaa Ed Sheeran niitä. Joo. Oo, mä oon Ed Sheeran. Nyt pidät turpa skiim, nyt ei lauleta. Hei, silti mä sanoin, että se tuore puolis on läski. Oh shit! What? Perkele. Kuuluuko Sara nyt ääniä? Joo, kuuluu. It ain't so scary. Oh fuck. No niin. Mitäs nyt pojat? Mennään johonkin suuntaan. Vasen vai oikee? Aina oikeakätisille tai... oikeakätisille oikee ja vasenkätisille. No ei, mä en oo vasenkätinen, mutta mennään sitten tänne. Mihin? Jesus Christ! Hello! Se on takareilla. Se näytti ihan... se on chilla. Hello! Just chilling. Jesus. Lisää ihmisiä. Okei, tää place on ehkä paskin, missä mä oon ollut. Tai en mä tiedä, onko tää paskin, onko se koulu. Meneekö tänne? Sinne. Oh no! Sara silleen niinku... very promising. Et mene tonne kameran taakse. Kato nyt. Kyllä sen viimeks kuva. Taas kun lappu. Onko patterin? Näyks mä sen kameran taas, kun se on hyvä, koska... Joo. Minä mä oon menossa. Jesus. Mä muistan ne viime kerrat, kun mä kiipesin tosta ja tuli niinku jumpscare. Sulla kipuu patterit. En mä tiedä yhtään monta mulla on. Mutta... hei, nyt tulee jumpscare, mä tiedän, koska tossa on kaapia. Tse. Sä voit sanoa, että sä oot kattonu. Älä avaa, ikinä lukitulle auki. Voi paska. Mä vittu vihaan tätä. Mikäs se oli? Ja sitten mun takana on varmaan joku semmonen. Jesus Christ! Ei, täällä on piilopaikkoja vaan. Batteri. Ei. Piece of candy. Kokku! Voi vittu. Piilo. Ei vielä pidä mennä piiloon, kun en tiedä missä mä oon. Mun pitää mennä tonne! Joo. Mut mitä mä siellä etin? En mä tiedä. Juhuu! Onks se oven takana joku?
Perkele. Sean Dante. Oh fuck, väärä nappi. Piti kurkkia. Oh shit, tonne. Pääsiks tonne? Ei. Tänne siis. Eikö se tyyppi ole täällä? Joo. Aa! Ah, me tullaan tänne! On. Voitteko te pelaa? Ei. Ei. Tää on sun kanavas, Tyhä. Fuck man. Haluatko mun kanava? No voi vaan, kyllä sun kanava omista, jos sä annat sen mulle. Sä saat mun kanava. Mulla on se 200 tilanne täynnä. Nice. Bitch, where are we going? Siellä on kaappi. Siellä on toinen tynnyri. Hei. Panda guess. Siis elikkä ei sinne. Ei, kun me pitää mennä tänne. Joo. Jos tässä olisi semmonen mittari, missä kannattaisi kuinka paljon mun sydän tykyttää. Hei. Oh fuck. Kyllä muakin. Tultiinko me täältä? Ei. Oh god. Kuulitteko tätä huuda? Joo. Tässä tulee vähän mieleen yksi kauhuelokuva. Okei, okay, no oliko se... Miksi se on kauhuelokuva? Miksi se voi olla tästä tulee mieleen tämmönen kiva leffa, missä kellekään ei tapahtunut mitään. Joo. Ehkä... Siinä vähän kävi sille, että kaikki kuoli. Siinä elokuva. Ah, tässä on tämä elokuvan. Joo. Siinä on ne elokuvat. It's a long gun! Oh my god! That's a fun boy! Sä toivon meille se pitcher... Mä kuulen niitten huudon! No kyllä, suokin pelottaisi, jos sä tuolla olisit. Miksi mä en lukinut ovea? Teekö vähän semmonen juttu, kun mä en oo tuolla? Ai, haluatko pelaa? Isä! Isä. Mä tulin ovesta lukkoon. No se niin, hyvä poika. Isä. Sä et sille, aah isä! Mä olisin, mitä sä täällä teet täällä kaivoksessa? Isä, älä sä ikkele. Mä teen mun töitä, mitä paskaa. Why the fuck you? Lying. Mä en halua kokonaan strakkia tän videolla. Ei, miksi mä lukitsin tää? Mä haluan mennä tästä läpi. Ei, just... Oh shit! Hei pop! Mikä teillä on ongelmaa? Ja mun takana on varmaan. Se on hauska. Joo, tosi. Oisko se sun mielestä hauska, että tollanen murhaaja minä mä meen? Tuli sun selän taakse. Ja sinne. No ku... Ai tän. Through the hole! Älä mene sinne. No ku... joka puolella. Mä pitää kuitenkin mennä jostain. Anno! Voi se! Don't wait for... Do you listen me? Don't wait for me from the hole. I am Kimstar and listen. Pitäskö mä en mennä vaan? No me ei ole. Jolo. Kokko! Mene sinne, jos mä kuolla niin. Onks se tossa? Ei, se on tynnyri. Sinne vaan. Juokse. En mä tiedä. Piilon. Et sä nähny mua. Kukku. Dumb old shit. Älä please tapaa mua. Please don't kill me. Please bitch. Se tappoi meidän. I'm not killing. Nouse ylös. Oh god. Se on niin ku tappaa sut risulla. Se on niin ku ottaa risulla niin ku... Joo, mutta toi näytti silleen, niin kuin, että tuolla paikassa ei ole ainakaan mitään hyötyä. Oh, Jesus. Mikä tää checkpointti on? Hei, tässä on sulle silmäappa, niin sun ei tarvitse skrippaa. Skrippapapapa. Tibrinapapapa. Sä oot vähän... Miksi sä huudat? Koska mä pelotan. Ei se olisi pelottu, sä oot tommonen ton jälkeen. Mä tässä pelaan. Kyllä muakin pelottaa. Hei. Mä kuulen... Oh, perhe! Tää on pimeätä! Skrippapa! Näkikö se mua? No, ei. Sillä on silmiä. Täällä on niin pimeätä. Mitä mä voin tietää, että onko se siinä vai ei? Skrippapapapa! Kohta se pomppaa, jos no niin, pomppaa, mutta...
Meidän pitää mennä sinne, mistä me tultiin. Joo. Eikä just, että... Mä tuun sun ohi! Juokse pois, eikä mitään helvet! Mene eestä! Mitä? Päivää. Mitä mä pääsin tossa? Pitäis mun kierrellä niinku noita... Tyyliin. Mikä toi huuto? Jaa, fuck you. Ehkä mä en kuulu mitään, koska mulla on kuulot. No niin, sä huuot sen. Mä en kuulu mitään. Lock that bitch. Jäädäks tähän chillaa? Joo. Just venata. Okei, okay, tää on meidän plani. Chilla veli, chilla. Sit kohta tuolta tulee sille. Hello brother. Yes, bitch. Okei. Hei. No niin, Eetu. Marko Boy tulee tuolta. Sano, kun me mennään tosta ovesta ja juosta. Listen, bitch. No. nytte. Mä oon fast as fuck, boy. Miks sä oot siinä? Mikä sun elämäntarkoitus oli? Jos! Jos! Me päästiin! Nyt ei enempää! Oh shit. Älä katso taakse, perkele. Mä voin juosta ja katso taakse samaan aikaan. Ei mä halua kuvaa tätä, fuck that shit. Oh, perhe! Suunta, mene! Eikö hetkinen? Ei niitä oo enää täällä. Mis mä huudan? Mä huudan ihan turhaan. Ala kertaa, veta, mitä ei liian pieni. Se on aina. Ala kertaa, veta, mitä ei liian. Mä vaan sen takia, mä vaan tykkään sanoa. Sä laitan sovel lukko. Nää, mitä lukko? Laitetaan, okei, pysykää helvettiin, eikä tule, elkee tulko tänne. Elkee tulko tänne. Oot sä sua? Onks tää joku turha paikka? Mä en voi mennä mihinkään. Kirppaan takas. Ja toivottavasti ne ei venaa mua tuolla. I'm guessing they are. No, joo. Now, you better run fast, open the door. Koko! Minne me ollaan menossa? Älä mene sinne. Pysykö sun mennä sinne tosiaan, mut hypää yli? Mä kuulen tällä li... Älä mene sinne enää. Tultiinko me täältä? Tultiin. Juu, ei. Mene sen tuli. Sen yli. Siitä. Ah, interact. Mitä? Työnnetään meidän lapsi tänne päiväkotiin. Damn. Okei. Okay. Nytkö me voidaan... Mitä mä tein? That was useless. Ei, ku... Mä tiedän, mitä me tehdään. Sun pitää siirtää se tuonne toiselle raikalle. Niin, me pitää vetää se taaksepäin. Kohta joku tulee taakse sinne. Hey, how you doing? Mitä mä siirrän sen tuonne toiselle raiteelle? Yritä kääntää toiselle tahteelle sitä tuolle silleen. No kun mä yritän, mutta ei se käänny. Pitäisikö vaan meidän vetää tätä? Nyt sä vaihtaa raiteita. Pystyt vaihtaa raiteita, meppä takaisin. Mitä mä? Niin mä yritin vaihtaa raidetta. Se on se juttu. You dumb. Sarah, shut the fuck up. Sä voisit. No. Sara. No, mitenköhän me päästään sen mekanismiin? No, koska sä laitoit ton tohon. Niin se kärry on siinä, just siinä. Aa, mä ei ollut, että meidän pitää mennä jonnekin saakille uuteen paikkaan sinne, että vähän niinku yleensä. Kato, noin. No niin. Sit siitä. Got him. Näin. No niin, tän takia on nää tyypit täällä pelaamassa, että mä päästäis jotenkin eteenpäin täällä. Onne. Niin nää. Prepare to juosta. Kukku. Niitä risumia. Kuinka monta risumista? Joo, sori, mä roskasin puistus. Mennäänkö me tänne? What is that? Tää on pikkuja, mikä toi? It's a letter. Nyt on pitkää. Ei jaksa lukea. Mitä ne matoja? Ew. Onks ne matoja? Siis. Mäkin halusin olla tommonen. Okei. Okay. Okay. Illuminati confirmed. And this leads to both. Oh, ja... Moro tyyppi. Säkin et chillaa tähän näin vähän liian pitkäksi. Meneekö tää mukaan? Älä pysähdy. No, en aatellu. Okay. Ellei nää luurangot hyökkää mun kimppuun. No tuskin. No ei tästä pelistä ikinä tiedä. Jesus. Okei. Okay.
Mä en halua liiskaantua. Mä menen mahdollisimman nopee. Niin, koska mä oon fastest fuckboy. Mä oon fastest fuckboy. Mä oon fastest fuckboy. Mitä te pelleilette näitä kuulokkeja? Miks ne on yhdet kuulokkeet hikka? Koska me testattiin kaikki, mutta mikään ei toinen. Joo. Tää place on tosi jännä. Jännä. Joo. Nyt mä tiedän mikä videoaihe Illuminati Conference. Ja. Kuka vaihtaa niinku, tai kuka laittaa vilkun päälle? Tää on hyvä biisi. Oh, be careful little eyes, what you see, there's a father of a bum. Says Lou! Mä kuulen ne risumiehet tuolla alalla, joten ne ei varmaan ole tuolla alalla. Mut varo, se Twilight Sparkle kyllä tulee sieltä joskus. Kuka Twilight? Hei, sä oot kattonut, siis sä oot silleen, mä oon nyt kattonut sitä läpi, etkö niin sä oot kattonut sitä läpipelua? Totta kai. No niin. Mä oon kattonut sun läpipelulta. No, kenen muut? Kuka laulaa? Minä. Se sama tyyppi kuin joka oli siellä Hello. Siellä vessassa. Hello, I'm your mister. I can say you, Teddy Varaini. Onks se... Ei toi jotain kuollu. Se vaan... Miks sä haluan näyttää tommoselta? Tuo tuli on tosi pelottava, kun mä luulin, että siellä liikkuu joku, niin se on vaan se... Oh no! Onneksi on tuolla oikealla ja me mennään vasemmalla. Kuopiseltu. Toivottavasti meidän patteet... Jos tässä loppuisi patteet täällä näin, mä olin silleen fuck my life ja... No sulla oli lisää niitä patteet. Hä? Sulla oli lisää patteet. Niin joo, mutta kuitenkin loppuisi. Siitä on. Jep. Sinne niin. Kukkuu. Minne me tästä on? En suosittele hyppämään ihan sinne alas asti. Minne? No, eikö ehkä hyppätkin? Minne me ollaan menossa? Siihen alas. Onks tää... Aah. Oh, Jesus! Jesus! Älä kuiske mun... Tää ei oo ASMR. Okei. Aah. No, et sä nää? Hei, Sara, etän... Miss... Mother, burn! Burn, baby, burn! That is too. Mihin sä kiinnittelet huomioon? Eks mä sanoin jokaiselle tyypille tässä pelissä, jos on mies, niin tällä kertaa se on nainen. Tehdys. What? Jep. Missä se on? Missä mun vaimo? Ja tää on mun naama, mä en käynyt plastikkakirurgilla. Oh god, kiva kruuna. Cool. Vie mut illalliselle ennen, oh god. Täällä... Mitä me tehdään? Täällä on maanjäristys. Joo, sä jahtaat mua nytte. Okei, kiva, joo. Joo, tää on tosi kiva, niinku, kyllä. Kyllä, tämähän on ihan loistavaa. Hetkona, onks mä sinne? Nuuu! They multiply! Oh god, ei. What? You're trapped. Okei, okay, mä en edes yrittänyt mennä tonne. Kai me sitten mennään tästä shimmi shammi. On, ei vedessä. Mä muistan ykkös Outlastissakin oli. Okei, Kristus. Mä en halua katsoa. You can hide. Oh no. Mä en jaksa, tää on niin vaikeetaa. Tää peli oli jo vaikee. Kuku. I can't understand you, then you have to say. Okei. Pitää olla nopeita sitten menemään maihin. Mä en oo mitä nää yhtään kuppia kahvia. No hyvä, onks tää joku valo vai? Ei, se on... Rikki. Niin joo, sieltä sitten me... Oh god. Älä puhu!
Hyst. Se oli itse, mitä puhut? Puhuin. Niin, mutta miksi sä puhuu ääneen, kun ei se ole kenenkään muulle mikään mitään pötyä. Silleen niinku, miksi sä vaan mieti itekseen? Ja mä en yhtään tiedä, minne mä kuljen. Jos sä mietti itekseen, niin ethän sä tietäis. No, siitä. Minä tiedän. No ihan sama, ei tässä tapahtunut mitään, niin ei se haittaa, jos se kamera ei kuvannut. Mikä toi ääni on? Minä. Oh, se on se muija! Mä en tiedä minne mä meen, Mä ois pelot, mä vaan... No, Juke! Juke! Näin. Sä vaan säikähät, kun mä huua. No niin, se on muutakin niin pelottavaa. Ah, thanks. Voisi mä mennä tosta näistä johdoista? Nope, ei voida. Minne se muija meni? Missä? Minne? Sukaisinko mä tänne? Mä löysin jonkun tämmösen vivu. Ei, jes! Mä otin ne johdot pois päältä. Oh, se muija! Oh, come on! Ei, tää on epäreilu. Minne mä menen? Nyt juokse. Mä otan mennä sinne johdoon, mutta mä en tiedä missä helekutissa ne on. Mikä tää on? Se on se vipu, missä äsken menit. Eikä oo, se ei ollut tossa kohta. Mut I don't care. Koitetaan päästä sinne johtojen luo, eis päästä sitä. Päivää! Päivää! What up, bitch? Voidaan tehdä näin. Noni, mene ohi. Älä tuu mua kohti. Juhu. Nooo! Mene. Minne me mennään? Eetu. Oliko tää väärä suunta? Ei ollut. Yes, mä löysin. Mene. Ui. Mä en näe mitään. What? Se lopetti taas. Ei voi kasvattaa. No, voitko sä... Nyt me päästiin tänne. Joo. Okei. Okay. Mutta eiköhän me jätetä tää video tähän, koska tuo kameralla menee nyt toi juttu ja ei mulla mitään muuta. Jos tykkäsitte, niin tykätkää, tilatkaa kanavansa tähän lisää. Mä oon Koussu numero 7. Moro. Loppureijähys. Boom.